Hei, pahei! Nyt olisi HP-planerointia ajalle 6-12. Tammikuuta. Eli siis tämä on se viikko, kun oli loppiainen ja pojat meni takas kouluun, mikä oli... Oh, se oli siis jotain niin ihanaa. Ja jos te kuulette jotain outoa ääntä, niin se tulee tuolta meidän yläkerrasta. Siellä imuroidaan. Tietenkin hänen piti nyt just ruveta imuroimaan, koska miksi ei... mulla on ihan mega vanha kitti Strawberry Lime Designilta. Tää on ajalta, jolloin mä tilasin vielä perusmattapaperia. Tämä on siis ihan perusmattapaperia. Tämä mattapaperi on sellaista, että se tykkää irrota sivuista aina silloin, kun sille päälle sattuu. Mutta tää on siis, jos mä en nyt väärin muista, niin vuodelta 2017. Marraskuun mysterykitti. Ja se on tämmönen tosi talvinen. Siellä on vähän tommonen surullisen hupaisa let it snow, kun meillä ei ole täällä Etelä-Suomessa lunta ollenkaan. Eikä näytä siltä, että sitä olisi edes tulossa. Tänään oli niin keväinen ilma, kun mä tätä kuvaan, että meillä on täällä pari viikkoa kevätlinnut lauleskelleet titityytä tuolla ikkunan alla. Ja tänään paistoi aurinko. Mä join tänään jääkahvin. Joo, ei tunnu talvelta, mutta mä haluan silti käyttää näitä talvikittejä, koska ne on mun mielestä parempi nyt kuin syksykitit. Mutta anyhow, täällä on tämmöisiä poroja ja sitten on, tuolla on vähän tommonen joulusempi. Siellä on tommosia lahjapaketteja, mutta ihan sama, that's fine. Mutta tämmönen, ja tää on se, se vanhan mallin full kitti, eli täällä on siis... Tää funktionaalinen sivu, boksisivu, ja täällä on näin söpö sydänpäivä numerot. Mä en oo ihan varma, että aioks mä käyttää niitä. Voi olla, että mä en. Ja sitten on alavasia ja vasisuikaleita, full box noita tommosia. Ja sitten on otsikot ja telkkari ja ruokajutut. Ja sitten täällä oli vielä tämä, mä olin ihan varma, että mulla olisi ollut glitteritkin tähän, mutta... Mutta nyt ei kyllä moisia tullut vastaan. Joten täytyy jotain säätää, mutta täällä on näitä dekoja, mitä mä sit ajattelin, että kun mä en laita noita full box overlay juttuja tonne, tai noita päivien peittotarroja, niin mä laitan sit noita dekoja, jos mä saisin tonne vähän mahtumaan, ja ton mä aion nyt peittää, koska se ei sovi tähän kittiin. Ja nyt mun kaikki arkit on ihan sekasin. Mutta joo, alun perin mun oli tarkoitus, onpas pitkä intro, joo, nopeasti nyt hop up. Alun perin mun oli tarkoitus, että mä teen tässä semmoisen No White Space -viikon, mutta mä en ehkä halukkaan, koska mulla on siihen yksi kitti, että sit jossain myöhemmässä vaiheessa voisi olla, että mä kokeilen sitä No White Spacea, mutta nyt mä kyllä ehkä pitäydyn ihan vaan tässä mun omassa tyylissä ja aloitetaan sillä, että laitetaan noi alavasit paikoilleen ja katsotaan, mitä tästä tulee. Tää on jännä. Mä en muista, koska mä oon viimeksi käyttänyt Strawberry Lime Designilt iso kittiä, koska mä aina tilaan niitä minikittejä. Mut hei, melkein 4 minuutin intro, joten tästä lähdetään hommiin. Pysy ihmeessä kuulolla, niin näet, että mitä mä saan tällä kitillä aikaiseksi. Ihan ensimmäiseksi mä laitoin alavasin. Mulla oli ihan pakko sanoa noin. Mut joo. Ihan ensimmäiseksi mä tosiaan laitoin alavasin, mä en höydännyt sitä pienemmäksi enkä mitään, vaan mä laitoin sen ihan oman kokoisenaan sinne ja otin vaan tuolta sivusta ton ekstra kaistaleen pois. Tällä viikolla mä vedin whiteoutilla ton sivuboksin, mikä tossa nyt juuri peittyy. Ja toi whiteout ei oo saman väristä kuin HP-paperi, sehän on lähempänä ton EC-paperin kanssa se whiteout, se ei sieltä niin hirveästi loista. Mutta HP:n kanssa toi whiteout on jotain ihan järkyttävää. Siis tässä videolla se ei näy, mutta todennäköisesti kuvissa, jos en mä saa jotenkin editoitua sitä valoisuutta jotenkin niin, että se ei näy, mutta paljalla silmällä se on melko järkyttävän näköinen. Ja mä en jaksanut ruveta kaivamaan mun stasheista mitään glitterisuikaleita, koska mulla oli tosi laiska olo, niin mä totesin, että mä laitan nämä Today-otsikot, vaikka siis mun mielestä noin ihan typeriä noit Today-otsikot, koska kyllä se nyt on Today, jossa sen maanantalle laitat sen asian. Et mä en tiedä, mikä noiden idea on, mutta niillä mä sain
väriä tähän, ja se oli se kaikkein tärkein. Ja sivusuikaleeseen meni ruokalista ja telkkarilista, ihan niin kuin yleensä on aina mennyt, paitsi viime viikolla, kun mä jätin ton kuukausiboksin silloin näkymään. Ja sit mä laitoin tommosen pikkusuikaleen, missä on sydän, koska mä tosiaan sain yhden happy mailin. Mä olisin jotenkin ehkä voinut laittaa semmoisen suikaleen, missä oli semmoinen kirjekuori, mutta ne, en mä jaksanut. Tosiaan ruokalista ja sitten ne 5 eri sarjaa, mitä ton viikon aikana oltiin katsottu, laitoin tonne. Ja joku juttu oli vielä. No, se meni, se katos, en muista. Toi tarra, minkä mä nyt laitoin, missä on toi Söpö Pupu, niin se on Papershire kaupan Facebook-ryhmä Freebiestä. Mä vaan sit käsin skalpelilla leikkasin sen, koska mulla ei ole tarraleikkuria. Mun kaverin mielestä mä oon ihan sekopää, kun mä leikkelen käsin noita tarroja, mut parin kuukauden välein, jos mä yhden A4 printtaan itselläni niitä Papershirein freebie tarroja, niin ehkä niiden höylääminen veitsellä on ihan fine. Että en ainakaan sen yhden A4 takia aio ostaa toistaiseksi vielä ainakaan itselleni tarraleikkuria, mutta anywho, mä viikkasin pyykkää. Mä yritän parantaa mun tatsia vähän tähän hommaan. Mä oon pitkän aikaa jättänyt pyykkihuollon kokonaan mun miehelle. Mut mä yritän ottaa siitä vähän kiinni. Se pyykkipino on Whimsical Cat Studiolta. Ja se kokkityyppi, mikä meni tonne alas, on The Coffee Monsters Echoilta. Ja ajatus hävisi ihan kokonaan. En muista. Mutta tiistaina mä sain katsottua Virgin River-sarjan ensimmäisen tuotantokauden kokonaan. Ja se oli ihan mega hyvä. Se oli just semmoista perus draamahömppää. Niin, en mä tiedä. Se oli semmoista perus draamahömppää. Ja en mä tiedä, siinä on se ihana nainen. Mä tykkään siitä näyttelijästä. Mä rupesin sitten sen jälkeen, kun mä olin saanut katsottua ton, niin mä pistin päälle sitten Kimi Schmidtia. Mä sitä katoin yhdessä vaiheessa, aina silloin kun oli semmoinen alle puolituntinen, että kerkesi katsoa tätä tosi lyhyttä, niin saatoin sitä. Mutta se on semmoinen sarja, että se voi pyöriä taustalla, vaikka lapset pyörii ympärillä, kun siinä ei oikein oo silleen mitään. Se on vaan semmoista ihan höhlää. Niin se on ollut aika paljon tällä kyseisellä viikolla, mitä mä nyt planeroin. Taustalla pyörinyt, telkkari vaan ollut päällä, en mä sitä olisi kunnolla kattonut, mutta se on ollut siinä päällä, jotta näyttää siltä, että mä olisin kattonut kaikki jaksot, jotta Netflix poistaa sen mun listalta. Mut joo, meillä oli semmoinen minideitti-ilta mun miehen kanssa tiistaina. Meidän minideitti on siis noin 50 minuuttia, kun Nappula on voimistelukerhossa, ja me käytiin Mäkkärin autokaistalta hakemassa meille sitten tuli niitä pizzaburgereita tai mitä liian. Käytiin semmoset ja sitten siellä oli joku uusi shake, mä en muista mikä se oli, mutta se oli aika hyvä. Niin me käytiin semmoset hakemassa ja me istuttiin autossa, koska me ei haluta istua ihmisten kanssa siellä sisällä. Niin me istuttiin autossa ja me syötiin ne ja me haettiin navia ja sitten me lähdettiin kotiin ja siinä oli meidän date-ilta. Jep. Keskiviikkona me ilmoitettiin, tai siis no minä ja Nappula, me istuttiin tässä tietokoneen ääressä ja täytettiin toi Eskariin ilmoittautumisjuttu, lomake, mikä ikinä. Ja hän on nyt ilmoitettu sinne, nyt odotellaan sitä vastauksia. Me laitettiin siihen ainoastaan yksi vaihtoehto, koska isoveljet on samassa koulussa, niin mä haluan, että hänkin menee sinne. Laitoin sen siihen, ja ei nyt ole aika selvää pastinlihaa, että kun kaikki isoveljet on ollut samassa koulussa, ja me asutaan sen koulun vieressä, niin ja se on se meidän lähikoulu, niin hän sinne pääsee. Et nyt vaan odotellaan sitten, että tulee sieltä ne laput, että tervetuloa Eskariin ja tervetuloa tutustumaan toukokuussa siihen ja siihen aikaan, sinne ja sinä päivänä. Tota jännittää jo nyt ihan sikana, että saa nähdä, miten sitten tutustuminen menee. Mut joo, en mä muista, mitä muuta sinne meni sinne keskiviikon loppuun. Torstaina mä, noi tarrat on semmoisesta kaupasta, mikä on mennyt kiinni, joten sen takia mä en puhu niistä. Mä torkuin koko aamun. Mä sain pojat kouluun ja sitten Nappula katsoi silloin jotain ohjelmia tuolla
tuolla Netflixissä, mitä se tykkää katsoa, niin hän katteli niitä ja mä sitten torkahtelin ja aina huudahdin, että kaikki hyvin, joo, kaikki hyvin, joo. Ja jatkoin torkkumista. Toi kylpyamme on Paper Shire kaupasta ja niin, ei ole hirveästi merkattavaa, joten miksipä ei merkata hiustenpesua. Onhan se, hiustenpesu. Mä lähdin sen jälkeen, kun mä olin saanut nappulan kerhoon, niin mä lähdin ruokakauppaan. Mä kävin Taco Bellis lounaalla, jotta mä jaksaisin ruokakaupassa. Toi Taco Bellin vierestä oleva tarra, niin se on Sweet Bean Plantsilta. Se on tommonen nacho-kulho. Mä halusin käyttää sen, kun se oli sininen, niin se sopi tohon kittiin, vaikka mä söinkin kyllä semmoista. Mitäkö mä söin? Mä luulen, että mulla oli se, missä on välissä se tostada. Mikä se on? Crunch Wrap. Se on se sen nimi. Teit varmaan hirveästi kiinnostaa, mutta nyt te saitte tietää. Mä söin muroja, muistaakseni. Joo. Mä söin muroja perjantaina aamupalaksi, ja mut loppu murotarrat. Mut niitä on tulosta onneksi ensi viikolla lisää Sweet Bee tolle Stella Bow Sticker Cole. Tällainen hävytön mainostus. Mä olen hämpeät PR-tyttö, mutta siitä ei ole mitään hyötyä, koska ne tulee olemaan ne $2 tarrat, niin niihin ei käy se koodi, joten mä en sitä sen kummemmin, mutta jos etit ruokatarroi, sieltä on tulos ihan sika iso ruokatarra julkaisu pian töttöröä. Toi kulho, minkä mä tuonne laitoin, niin se taisi oikeasti olla jogurttia. Se on kaupasta nimeltä Sickes by Ashley Kay. Mutta joo, anywho. Meillä oli perjantai-aamuna tosi semmonen chilli-aamu. Me köljöteltiin napulan kanssa ja chillailtiin ja tota, ei tehty oikein mitään. Ja niin, mä sain tuona perjantaina ne Once More With Lovin tarrakirjat. Tietenkin mun oli pakko heti kokeilla niitä. Ja mä nukuin päikkärit, niin kuin tossa näkyy. mä join kahvia. Mä tarvitsen tekemään kahvin tämän jälkeen. Onks mä juonut tänään kahvia? En. Joten mä menen tekemään kahvia. Mä oon tällä viikolla juonut pari kertaa jo jääkahvia. Mikä on vähän silleen, että tammikuu. Mut on ollut sen verran lämmintä, että ei oo niinku tehnyt mieli kuuma kahvia. Mikä on vähän mälsää, koska tammikuu ja talvi, mutta ehkä se sieltä tulee. Lauantaina oli sitten mun ystävän pojan synttärijuhlat, niin minä fiksuna tyttönä 1,5 tuntia ennen juhlia rupesin vaihtamaan kynsilakkoja. Oli kyllä siis fiksua, siis todella, todella fiksua tehdä näin, mutta ei se mitään. Onneksi mulla on se pikakuivattava, että se edes vähän auttoi siihen. Jostain syystä se nyt ei ole sit niin mega pikakuivattavaa, että mutta me käytiin siellä oli kakkuu, siellä oli herkkui, siellä oli limuu, siellä oli lisää herkkui, siellä oli vauva, siellä oli synttäripoika. No oli siellä mun kaveri ja sen mieskin, mutta ei mennyt mua kiinnostaa. Mua kiinnostaa ne pienet ihmiset. Ja siellä oli tosi paljon ihmisiä. Ainakin siis 5 meidän lisäksi. Ja niin. Me käytiin siellä ja sitten me tultiin kotiin. Me tehtiin jotain. Mä ainakin halailin hulkkia, koska hulkki on niin ihana. Ja joskus se haluaa halailla. Ja mä oon ruvennut saamaan sen mun syliin, huijaamalla sen. Mut ihan sama, mä saan sen huijattua mun syliin. Ja se on niin ihanaa, se on painava kissa. Siis painaa 4,5 kiloa tällä hetkellä. Ja se on niin lämmin. Ja kun mulla on niin kylmä, niin sen lämpö, ihanaa. Sunnuntaina äiti tuli käymään. Se oli neulonut villasukkia mun mineille. Se teki nappulalle semmoset villasukat, mitkä jos ne laittaa ihan silleen niinku ei kireeksi, mutta siis venytettynä hyvin suoraksi, niin ne ylettää ihan siis tonne yläreiteen asti. Melkein siis tonne niinku pikkareitten rajaan asti. Ne on oikeasti ihan siika. Mä pyysin siltä, että jos saatais, koska luistelussa ne olisi ihan siika hyvät. Ja sit kun nappula ei suostu laittaa ulkohousun jalkaan, kun me lähdetään autolla jonnekin, mä ymmärrän, epämukavaa, niin saa sitten tommoset pitkät villasukat sille suositeltua, että pysyy sitten jalat lämpimänä, kun hän palelee tosi herkästi jaloista. Niin minun äiti teki ja mä olin vaan silleen, että vau. Wow. Se teki niin vielä semmosia palmikkoneuleitakin ja kaikkea. Mä olin vaan silleen, että nää on ihanat. Ja sit hän oli tehnyt tolle mun nuorimmalle pojalle kans ja kävi ostamassa langat isoja varteet. Tekee semmosetkin vielä tässä
talven aikana. Mikä on tosi ihana, että se on innostunut neulomaan, koska hän ei ole neulonut silloin, kun mä oon ollut pieni. Koska hän ei ole osannut. Hän on opetellut sen nyt, kun hän on mummo. Mikä on mun mielestä tosi ihanaa. Mut joo, ei siitä sen enempää. Mä laitoin noi dekot tonne ylös, niin kuin mä vähän tuossa alkuklipissä taisin mainita, että saattaisin vaikka laittaa. Ja se oli kyllä vaikea, että koska nuo päivät on tolleen kaaressa, olisi pitänyt ehkä miettiä silloin, kun mä tilasin tämän. Aina mulla on jotain valitettavaa, mutta miettikää. Näin pienistä asioista, kun voi valittaa, niin ei ole varmaan kovin niissä ihan ongelmia elämässä. Tai jotain. Tässä oli kaikki tarrat, mitä mulla jäi jäljelle. Kiitos seurasta. Nähdään taas. Heippa!